Pääsee kuvaamaan. Joo. Niin tosiaan. Joo, no niin. Halluhista. Hän tunneli sitä puolta. Mä tein tätä meidän toista käyttöautoa. Vai kytkin ne työsylinteri siihen. Ei oo valo päällä. Ja heti alkaa rälläkäytös aivan saman tien. Tuo Volvon isomman turpan pakopesää. Hittotaan hukkaportti kiinni siitä. Kyllä. Katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan. Paloturvallisuus on läsnä. Otin pillin pois tosta ja tökkäsin jalakaisen. Ai vitsi. Ja tässä tää vaalaan Volvon isomman turpan kompura-kateloa. Siitä tulee musta, niin varmaan huomaatte. Sitten Scania ja Carretti tulee sitten hienolla oranssilla ja sinisellä. Joo. Yksi rälläkö, toinen hitsaa ja kolmas sotkee Arnoldin kanssa sen. Paloturvallisuus on läsnä. Saadaan vaihtaa ikkunat tähän paikkaan. Joo. Mut Kilpurissa ei nyt loppupelissä enää arvo korissa ihan hirveesti. Mä en tiedä vitsi kun ei niitä mikkejä nyt. Anteeksi kaikille. Ehkä te kestätte sen. Kyllä se ehkä kuuluu. Niin Kilpurista ei nyt enää oo paljon. Että VRC-pukit, tuo loppuu. Kaaret, pienet muokkaukset niihin. Tuli seinä. Jätkeen ne lankaa pois. Ihan semmonen Napsu. hiuksen Hiuksen hieno. Ihan hiuksen hieno. Hiuksen hieno. Nyt on hiuksen hieno. Hiukset hieno, mutta tuopa huomioon mitään. Että onko pultit tullut sisällä pois teillä vai? Ai. Siihen sisälle vaan? Tulee hyvä, mutta hitsauskipinät ovat hyvin lämmittäviä. Ei kiroilla hei! Lasten ongelma. Tuu tänne saat pusun. Kumpaan pää? Ei sillä ole mitään väliä, saat valita. Sormella vaan ylimääräiset pois, näin. Joo. Näin. Ja sit vaan uutta maalia päälle. Tulee hyvä. Pikkuhiljaa, hyvä tulee. Nyt annetaan taas vähän kuivua. Siinä saa vähän lyö lisää virtaa. Varmasti hitsaantuu. Hyvä vähän esilämmitäistä. Ei tuo valua oo tuo kehys, mutta hitsataan sit kuitenkin. Pitäisköhän se kuule täpätä kiinni tohon runkoon? En tiedä onko toi mitenkään kovasti tuo holokki kiitos. Olespa se osu niin lämmin. Nyt mä vähän viimeistelen hion sen vähän nätimmäs. Sitten katsotaan, että toimiiko se edes niin kuin mä ajattelin. Niin. Tuomataan, että ei se toimi. Elikkäs. Jere, vähän sössi. Vähän. No niin vähän, että on mitään. Ei oo mitään väliä. Kyllä se varmaan toimii toi meidän patentti. Jos se hukkaportti hitsais kiinni eikä auki. Sä laitat se auki. Joo, Jere laittaa se auki. Joo, mä laitan se auki. Se niistä paineista. No eihän me vaan sitä tarvitse. Ei liiku sormella. Ei muuta kuin kivilaite. Joo. Ei, sillä menee hyvää laittaa ihan pilalle. Onko kivi laittaa? On. Se on ihan hyvän näköinen. Eikö sitä? Vähän voi irrottaa. Kyllä se on nyt kiinni. Tödi. Kaksi jätkää varmistaa, että se on kiinni. Allu, katoppa säkin vielä. Itse Kato, niin kato, saattaa olla kato, tuon kato. takaa, saattaa vähän irvistää. Irvistää niin vähän, että ei sillä ole mitään väliä mikään irvistää. Jos ei muuta, niin paraa tohon reikään, sitten hitsaa sieltä sitä. Niin. Sisäpuolelta kiinni. Niin sekin on. Pidetään sitä rälläkillä poikki laitetaan koko ajan. Sitten hitsataan kiinni ja hitsataan ahi kiinni. Tehdään alumiinista uusi. Joo. Kestää. Kestää kyllä. 27 tää oli. Olo. Tarvitset apua. Se on mun tätä. Paloturvallisuus on läsnä. Toimii. Hirkkis on. Vau. Kuka olisi uskonut? Nyt kuulostaa onnelliselta.
Allo. Se on monta kiloa lisää saumaa, painoa sinne. Nyt siihen tuli reikä, sä hengit. Kai sitä nyt sulaa siellä täppäile. Ei tää oo mitään raskas kalusta. Allu jäähylle. Mut kori toi mulle kyynelle. Joko sulla on sylinteri siitä? On paikalla. Paikalla? Ilmainen. No perhana, minä menen polkemaan. Joo. Eli PMV-sylinteri löytyi vika, miksei kytkin tonne. Tää tuli eka. Ja sit tää jäi sinne. Tää tuli kahdesta osasta pois. muovinen. Muovinen. Kyllä kyllä. Kumma juttu sinänsä.